2010 Oulu lähti laiturista irti ja on nyt lähdössä telakkaan. Näin on. Täällä on kuoppaista merta odoteltu, että se vähän siitä laantuu. Ja nythän se on siitä jo tuuli moinannut ja meri siellä toki voi olla ihan vielä yli. Torvet siellä soi. Näin on Pate ja Heilahti. Hyvää mamma. Näin se Oulu lähtee Toppilan satamasta. Kohti merta. Kohti telakkaa. Näin sieltä. Kohta se lipuu tästä ohitsemme. Näin. Toppilan laituri, 31.5.2019. Oululaiva lähtee tuonne merelle yöselekkiä. Tuulinen meri siellä odottaa. Kuoppainen keli, näin se sitä tulee. Siellä pitkän möliä niemen ohittaa Oulua. Vesi lentää ja Oulu menee kohti telakkaa eteenpäin. Näin on menossa. On siellä kuoppaa.